Hyppäs siitä. No vittu kun mä en ehtinyt ampumaan, vittu. Ota sieltä kamaa sieltä paskan takaa. Puskee. Äkkiä saitti jos tarvii. Vittu. Tuuri. Se ei vaan. Ei kannata lähteä hakee vittu. Ja sinne paskan taakse vittu. Älä piikkaa. Tulee tosta vitun vasemmaltakin. Ollaan vaan se vitun mestaa siitä. Hyvä. Ei välttämättä tuu. Kaikki aseet pois! Kaikki aseet pois! Vittu 4 tappoo tossa vittu. Näitä mulle M4.